No niin, tervetuloa tänne Renta Challengein pariin. Tänään meillä kilpailee täällä Ella Junnila vastaan renttaaja. Millä fiiliksillä Ella lähdet tämän päivän kilpailuun? No aina kun kilpaillaan, niin lähdetään voittamaan, joten mä lähden tänään murskaamaan vastustajana. Murskaaminen kuulostaa oikein hyvältä. Mitäs vastaa tähän meidän renttaaja? No, haaste otetaan vastaan ja tätä varten on vuosi reenattu, että katsotaan miten käy. No niin, ei muuta kuin kilpailee, niin katsotaan kuka on kuka. Tänään meillä toimii kilpailulajina vanha kunnon limpous. Rima asetetaan 150 senttiin, jonka jälkeen kilpailijoilla on aina kaksi yritystä kyseisestä korkeudesta. Tämän jälkeen 10 senttiä tiputetaan aina kerrallaan, kunnes saadaan selville päivän voittaja. Selvitetään kilpailun aloittaja vanhalla kunnon KPS:llä. Ja Ella aloittaa. Aloituskorkeus on asetettu 150 senttiä ja Ella menee leikiten. Leikiten alitte. Katsotaan miten käy meidän renttaajalle. Ja vielä taipuu renttaajakin sieltä. Korkeus laitetaan 140 senttimetriä. Ella tulee keskittyneen näköisen. Ja Ali menee helposti. Ja siellä hikoilee jo meidän kanssakilpailija renttaaja. Ja vielä löytyy taipusuutta. Laitetaan rimaa alaspäin. Korkeus tällä hetkellä 130 senttiä. Ella rupeaa jo vähän jännitteleen. Meneekö Ali leveällä jalalla? Ja mennään Ali vielä helposti. Vuoro on renttaaja. Kokenut Valkeakosken limpoja. Ja vielä löytyy. Helposti pistetään rimaa alaspäin. No niin, nyt rupeaa olemaan jo korkeus sillä. 120 senttiä. Katsotaan mitä löytyy. Nyt joudutaan jo vähän miettimään, että tullaanko sieltä. Vaikeusaste on kova. Ja Ella selvittää helpon näköisesti vielä tämän korkeuden. Mutta miten käy meidän renttaajalle? Leviä. Ai. Nyt on ensimmäinen hylätty suoritus. Mika, saat vielä toisen yrityksen. No niin, ja renttaajan toinen yritys. Korkeudesta 120 senttiä. Ja leikiten! Rima pysyy ylhäällä. Rima on asetettu. 110 senttiä Ella Junnila yrittää mennä sieltä. Ja pääsee! 110 senttiä! Helposti mennään Ali. Ja korkeus 110 senttiä. Renttaaja tulee. Keskittyneenä. Ja menee yli! Loistavaa! No niin, ja nyt meidän täytyy asettaa rima 80 senttiin, että päästään selville, kuka on päivän voittaja. Mitä tapahtuu? Renttaaja menee ihmetteleen sinne, näyttää tuomarille alemmas. Onko näin? Kyllä. Ja apupoika Tiihonen menee ottaa rimaa ja tunkee sen nyt 40 senttiin. Uskomatonta. Tällä selviää kyllä tämän päivän voittaja. Ella kattoo rimaa sen näköisenä, että ei puhettakaan. Ei pysty meneen. Jääkö kilpailu kesken? Ei, kyllä hän yrittää, mutta ei kyllä. Kyllä nyt on rima niin alhaalla, 40 senttimetriä. Voiko tästä kukaan mennä alitte? Rentaaja lähtee päättäväisen näköisenä. Tämä on tehty Valkeakosken diskoissa monta kertaa ennemminkin. Telkä taipuu kuin kamelilla. Uskomatonta! 40 senttiä, rentaaja menee ali! No niin, olemme saaneet tämän päivän kilpailun päätökseen ja meillä on löytynyt ylivoimainen voittaja. Tällä kertaa tuloksella on 40 senttiä. Okei. Kilpailussa on ilmeisesti käytetty jonkin sortin viilunkia. Täytyy tarkistaa tilanne kameroilta. Juuri saamamme tiedon mukaan joudumme nyt diskaamaan ikävä kyllä renttaajan, koska hän on käyttänyt vähän erilaisia apuvälineitä, mitä kilpailussa sovittiin. Ja ylivoimainen voittaja on tuloksella 110. Ella Junnila, onneksi olkoon. Miltä nyt tuntuu? Hyvältä tuntuu, kiitos. Kilpailua lähdettiin voittamaan ja onneksi se tuli aivan mahtavalla suorituksella. Mikä on renttaajan fiilikset tämän päätöksen jälkeen?
No, oli hallilla vaan niin hyvän näköiset pumppukärryt, että oli pakko käyttää vähän apuvälineitä. Se ei ikävä kyllä riittänyt tänään. Ei mitään, onneksi olkoon vielä kilpailun voittajalle ja ei muuta kuin kohti seuraavaa Renta Challengea. Mut löydät Instagramista @ellajunilahj ja muista seuraa Rentaa somessa. Renta.